TEAK eli Teuvan aikuiskoulutuskeskus järjestää Inventor 3D-verkkokoulutusta. Opiskelu tapahtuu kotona Moodle-verkko-opiskeluympäristössä. Koulutukseen osallistumista varten tarvitset vain nettiyhteyden. Verkko-opiskelu on loistava mahdollisuus oppia 3D-mallinnuksen perusteet. Verkkokoulutuksessa opiskellaan mallivideoiden ja sähköisen opetusmateriaalin avulla 3D-mallinnusta, tehdään yksinkertaisia kokoonpanoja ja työpiirustuksia. Tervetuloa TEAKin verkkokoulutukseen. Mallinnetaan laatikon etusarjan etupintaan koristelista. Etsitään piirrepuusta laatikon kokoonpanon alta laatikon etusarja ja lähdetään muokkaamaan sitä. Tehdään uusi sketch tuohon etupintaan ja piirretään linja, missä koristelista on. Zoomataan kappaletta lähemmäs ja tehdään muoto ottamalla offsettia etusarjan pyöristyksen reunakäyrästä. Sitten mitoitetaan offsetin etäisyys, että saadaan sketch täysin määritellyksi. Annetaan mitoitukselle arvo, vaikka 10 milliä. Ja sitten päätetään tämä sketch Finish Sketch painikkeella. Ja lähdetään luomaan aputasoa uutta sketchiä varten. Aputason eli workplanein voi luoda niin, että ottaa suunnan etusarjan päädystä ja sitten annetaan piste viivan päästä ja aputaso kulkee sitä pitkin. Tehdään uusi sketch tuohon aputasoon ja käännetään katselusuunta kohti suoraan. Laitetaan edessä olevat piirteet piiloon, että on helpompi mallintaa, ja sitten projisoidaan viivan pää tuohon sketch-tasoon ja piirretään piste siihen projisoituun päähän, niin näin saadaan ympyrä piirrettyä haluttuun kohtaan. Piirretään ympyrä tuohon aluksi sivuun ja sitten määritellään koinsidentillä ympyrän keskipiste siihen pisteeseen, mikä äsken projisoitiin. Sen jälkeen ei tarvitse enää muuta kuin mitoittaa ympyrän halkasia. Nyt sketch on valmis ja päätetään sketch. Pursotetaan annettu muoto sweepillä tuohon etusarjan pintaan. Sweep-piirteessä profile on se muoto, mikä tehdään, eli tässä tuo pieni ympyrä, ja path on se polku, mitä pitkin muoto pursotetaan. Cut-vaihtoehdolla voitaisiin tehdä puolipyöreä ura, mutta tehdään nyt join vaihtoehdolla koristelista etusarjan pintaan. Sitten piilotetaan vielä tuo aputaso näkyvistä, ettei se näy siellä kokoonpanossa, ja lähdetään osamallinnustilasta pois klikkaamalla Return. Teuvan aikuiskoulutuskeskuksen Inventor-verkkokoulutuksesta voit katsoa lisää TEAKin nettisivuilta tai soittaa ruudulla näkyvään numeroon. Koulutukseen voi tulla, vaikkei itsellä olekaan ohjelmaa. TEAK lainaa tarvittavat välineet koulutuksen ajaksi.